Hei ja tervetuloa luennolle ä, talouden toiminnasta poikkeusolosuhteissa. Ä, tämä luento jatkaa itse asiassa siitä, mistä Jukka Pekkarinen aloitti jo viime kerralla, eli nyt syvennytään erityisesti maailmansotien vaikutuksiin ja niihin liittyviin kriiseihin. Eli meillä on tänään ä, aiheena ensinnäkin aion puhua hetken aikaa kriisien tutkimuksesta ja vaikutuksesta. Sen jälkeen keskustelemme maailmansodista erityisesti. Mihin, mi, miten, miten ne vaikuttivat ihmisten toimintaan, minkälaisia kriisejä ne olivat ja mink, miten yleensä selvittiin näistä, näistä sodista. Ja sitten kolmanneksi aion lyhyesti puhua ikään kuin tämmöisestä opetuksista, mitä, mitä me voimme oppia maailmansotien tyylistä kriiseistä ja, ja mit, miten yleensä niistä voidaan selviytyä. Eli itse olen taloushistorian professori Helsingin yliopistossa ja olen tutkinut paljon nimenomaan puolustusmenojen kehitystä pitkällä aikavälillä, julkisten talouksien kehitystä pitkällä aikavälillä. Myöskin paljon Pohjoismaita olen tutkinut, Pohjoismaiden kehitystä, talouksien kehitystä, hyvinvointivaltion kehitystä ja muita vastaavia aiheita. Mutta yksi aiheesta, mikä sopii parhaiten tämän kurssin teemaan, on erityisesti tämmöiset konfliktit ja minkälaiset vaikutukset niillä on ja miten niistä selviydytään. Ja Minua itseäni on henkilökohtaisesti kiinnostunut hyvin paljon maailmansodat. Tietenkin useita meitä kiinnostaa maailmansodat vaikka suomalaisina, talvisota, jatkosota ja niiden vaikutukset, mutta myöskin isommassa mittakaavassa tällaiset suuret konfliktit, niin minkälaisia vaikutuksia niillä on ollut ihmisten ja yhteiskuntien toimintaan. Nämä olivat suurimpia kriisejä, mitä maailmanhistoriassa on, on tapahtunut. Ja niistä saa aika hyvän kuvan siitä, miten yhteiskunta toimii kriisin aikana, erityisesti siinä mielessä, että miten toimitaan tämmöisen erityisen suuren kriisin aikana ja mitä vaikutuksia niillä on. Ja tämmöinen kriisien tutkimushan on yksi iso osa yhteiskunnallisen tutkimuksen kenttää. Ja kriisien tutkimus on hyvin poikkitieteellistä sitä tehdään monilla eri aloilla. Ja on, on tietenkin erilaisia sotia nälkäkriisejä, tautikriisejä, niin kuin nykyinen koronakriisi, poliittisia ja taloudellisia kriisejä, ja näitä erilaisia kriisejä on ollut paljon historiassa, joten meillä on paljon empiiristä materiaalia, mistä, mistä ammentaa oppia, ja niiden vaikutukset toisaalta ovat kyllä vaihdelleet ajassa, eli ne, ni, niistä ei löydetä aina semmoisia yhteisiä piirteitä tai oppeja, joita voidaan suoraan soveltaa yhteiskunnan poliittisiin ratkaisuihin. Toisaalta ehkä taloushistoria kertoo meille sen, että, että demokratia varsinkin nykyinen korkean elintason demokratia, mitä länsimaissa on, niin ne ovat aika hyvin valmistautuneet tai, tai niillä on potentiaalia selviytyä kriisistä aika paljon. Ne ovat, niillä on ensinnäkin todellakin erittäin korkea elintaso ja, ja on, on ihmiskapasiteettia, tuotannollista kapasiteettia ja ja yleensäkin heillä on, niillä on semmoisia rakenteita, jotka auttavat niitä selviytymään kriiseistä paremmin. Tämä päti myöskin maailmansotiin. Ja tämmöiseen resilienssiin, eli selviytymiskykyyn, syynä ovat nimenomaan se, että näissä yhteiskunnissa on toimimammat instituutiot, jotka osallistuttavat ihmisiä paremmin, ja talouden rakenteet on monipuolisemmat, eli pystytään joustamaan tämmöisessä kriisitilanteessa paremmin. Ja tässä näkyy lyhyesti tämän tyyppistä tilastoaineista, joka meillä on hyvin tuttua, eli minkä takia esimerkiksi Pohjoismaat ovat tämän tyyppisiä valtioita, ja Suomi komelee korruptio, ää, korruptiotilastossa ykkösenä, eli vähiten korruptiota maailmassa, ja myöskin tässä toisessa kuviossa näkyy selvästi, kuinka korkea elintaso Pohjoismaissa ja yleensä länsimaissa demokratiossa on nykypäivänä. Tämä tilanne ei aina ole ollut näin. Esimerkiksi Suomi sata vuotta sitten ei ollut ollenkaan kärkikahinoissa näillä mittareilla. Eli jos katsotaan oikein pitkän aikavälin muutosta, Suomen osaltahan tietenkään data ei ole niin pitkältä aikaväliltä vielä, mutta tässä näkyy esimerkiksi Ruotsin ja Suomen ja sitten isojen valtioiden kehitys, ja näkyy se, kuinka Ruotsi ja Suomi molemmat ovat, ovat saattaneet ottaa kiinni näitä, näitä taloudellisia johtovaltioita erityisesti viimeisen vuosisadan aikana tai jopa viimeisen 60 vuoden aikana. Tällainen konfliktien ja kriisien tutkimus on erittäin mielenkiintoinen siinäkin mielessä, että se on hyvin poikkitieteellistä tutkimusta. Eli se on osa taloustieteen, taloushistorian, ää, valtioopin ää, ja muiden ää, yhteiskuntatieteiden aloja. Ja toisaalta sen fokus on pitkälti ollut kylmän sodan ajan tutkimuksessa, mikä ehkä rajoittaa hieman näitä, näitä tota, metodien käyttöä, ja, mutta toisaalta se on myöskin äh, levinnyt esimerkiksi taloustieteen vähän marginaalisemmille alueille, niin kuin institutionaalisen ä, taloustieteen alueelle, joka keskittyy enemmän niin organisaatioiden, instituutioiden analyysiin. Ne itse asiassa sopivat aika hyvin myöskin kriisien äh, vaikutusten äh, analyysiin pitkällä aikavälillä erityisesti. Mutta taloustieteessä to, to, todellakin on oma sota sotatalouden, kriisitalouden ä, aiheisiin keskittyvä kenttä, Defense Economics, ja siinä keskittää erityisesti analysoimaan toimijoita, julkisen ja yksityisen sektorin vuorovaikutusta, mikä nytkin on koronakriisin aikana tullut hyvin ajankohtaiseksi ä, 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 aiheeksi, että miten yleensä julkinen ja yksityinen sektori voivat toimia ä, yhdessä ja mitä, miten, minkälaista toimivaltaa julkisella sektorilla on. Myöskin tässä on aika paljon teoreettisia haasteita, eli miten sovelletaan tämmöisiä erilaisia malleja, sopivatko ne vaikka historian tutkimuksen vai eivätkö ne sovi. Ja vaikkapa jos ajatellaan sotilasmanojen tutkimusta, aseista riisuntaa, asevarustelua, niin mi miten, mi miten ne ovat erilaisia muista, äh, muista tämmöistä julkisen äh, talouden äh, to, to, äh, tutkimuksen eri, erityisistä aloista. Ja tämmöinen puolustustalouden tutkimus tarjoaa aika paljon työkaluja nimenomaan kriisien ja mobilisaation jopa kvantitatiiviselle tutkimukselle, johon tietysti pitää silloin olla jonkinlaista dataa, tai sitä pitää kerätä. Tämä perustuu pitkälti julkishyödykkeiden teoriaan. Vaikkapa sotilasmoneja tutkitaan sillä tavalla, että ajatellaan, että siihen vaikuttaa yhteiskunnassa oleva tulotaso, kuinka kallista tämmöinen investointisota tarvikkeisiin on, Äh, minkälaista ympäristöä on, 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 vaikka valtion ympärillä, onko ystävällismielisiä valtioita, onko liittoja, äh, äh, liittolaisvaltioita ja muita vastaavia tekijöitä. Tämmöistä tutkimusta toisaalta kyllä, kylläkään, ei esimerkiksi taloustieteessä ole tehty Suomessa kovin paljon. Äh, enemmän sitä on harrastettu nimenomaan politologian valtiopin piirissä. Tatu Vanhan ja Raimo Väyrynen tulevat ensimmäisenä mieleen tämän tyyppistä tutkimuksista. Ja yleinen havaintohan voidaan tehdä, että että väkivallan määrä, sotien määrä, on nyt viime, ainakin viimeisen sadan vuoden aikana ää, kokonaisuutena ehkä kuitenkin vähentynyt, vaikka sinne osuvat just nämä kaksi maailmanhistorian suurinta konfliktia, eli nämä maailmansodat. Niin joka tapauksessa ehkä jonkinlainen laskeva trendi sieltä on löydettävissä viimeisen, viimeisiin tuhansien vuosien aikana. Ää, tämä perustuu Steven Pinkerin tutkimukseen väkivallasta ja sodista. Ää, Myöskin tässä näkyy se, että tämmöisen suurvaltasotien ää, ää, ikään kuin tappavuus on laskenut viimeisen sadan vuoden aikana. Ää, myöskin muussa tutkimuksessa on todettu, että tämmöisen suurvaltasotien määrä on, on pudonnut selvästi viimeisen parin vuoden, sadan, ää, sadan vuoden aikana. Tähän vaikuttaa myöskin se, että sitten kriisien tappavuus, selviytyminen kriiseistä, niin se näkyy myöskin erilaisissa tilastoissa, jos mitataan ihmisten hyvinvointia tai elintasoa. Ja tässä on tietysti elinajan odote, ja siinä nähdään kaikkien eri maailman alueiden osalta samantyyppinen trendi, eli viimeisen sadan, reilun sadan vuoden ajalta tämmöinen hyvin voimakkaasti nouseva trendi. Tähän on vaikuttanut tietysti kriisien lisäksi lääketieteelliset edistykset ja yleinen elintason nousu. Toisaalta, jos mietitään konflikteja, vaikka nyt nimenomaan tautikonflikteja, tautikriisejä, joita on ollut, ollut maailmanhistoriassa, niin, niin tietysti yksi kuuluisimpia niistä oli tämä suuri ruttoepidemia, ää, mustasurma, joka, joka alkoi siis 1300-luvulla. Ja toisaalta tämä ei ollut ensimmäinen ruttoepidemia maailmanhistoriassa, niitä oli ollut aiemminkin. Esimerkiksi 500-luvulla Keisarin Justinianuksen aikana oli erittäin hankala, vaikea ruttoepidemia. Ää, Euroopassa ja itäisen Rooman imperiumin alueella. Mutta tämä oli erityisen kuolettava tämä mustasurma epidemia ja se tappoi joissakin paikoissa jopa 50 prosenttia erityisesti urbaanista väestöstä. Mutta toisaalta kannattaa myöskin huomioida se, että tämmöiset epidemiat eivät pysähtyneet siihen 1300-luvun puoleen välin, vaan ruttoepidemioitakin oli monia Euroopassa vuosisatoja sen jälkeenkin. Ja itse asiassa on, nyt on, niistä on sen verran on, on, on tietoa, että niitä on alettu tutkimaan. Eli on huomattu se, että mitä alussakin sanoin, eli köyhemmät valtiot, kaupungit, joissa oli, oli heikommat instituutiot, ne selviytyivät näistä epidemioista heikommin. Ja niillä oli suurempia ää, taloudellisia vaikutuksia. Suomessakin ollaan oltu hankaluuksissa erilaisten kriisien ää, kourissa, paitsi nämä sodat, niin myöskin on ollut tämmöisiä nälkätautikriisejä useitakin. Ehkä kaikkeen kaikkein kuuluisin nälkäkriisi on, on 1860-luvun nälkäkriisi, jota on Suomessa tutkittu aika paljon. Ja, ja, siinäkin kulminoituu nämä tyypilliset asiat, eli tauti ja nälkä yhdessä tappaa erittäin paljon äh, ihmisiä. Ja myöskin se, että tällä nälkäkriisillä on nähty vaikutuksia sitten useiden sukupolvien yli, eli se vaikuttaa sitten perheisiin siinä ajassaan ja sitten myöhemmin erilaisiin, eri sukupolviin koulutuksen ja elintason ja muiden, muiden tota, erilaisen ilmiöiden kautta. Ja tämä koskee myös muita kriisejä. Ruotsissakin on tutkittu hieman tätä vuoden 1918 Espanjan tautia ja sen vaikutuksia ja sillä on havaittu selkeät, selkeät negatiiviset taloudelliset vaikutukset, ja tämmöinen tautipiikki, samantyylinen tautipiikki oli myös Suomessa 1918-19. Ja siihen vaikutti tietysti myöskin Suomen osalta se, että Suomessa oli silloin juuri käyty sisällissota, oli vankileirejä ja muuta taloudellista sosiaalista kriisiä, joka ennen ennen edestään, eli lisää, lisäsi näiden, näiden, tämän epidemian kuolettavaa vaikutusta. Ruotsissakin se vaikutti myös, myös taloudellisesti. Yleisesti kuitenkin on hankala eritellä sen Espanjan taudin, taudin taloudellisia vaikutuksia suoraan, koska se tilanne oli silloin niin erikoinen. Silloin oli vielä maailmansota käynnissä keväseen erityisesti keväällä 1918. Se sota loppui sitten ää, ää, marraskuussa 1918, mutta se kaikki muu kriisi, mikä oli silloin päällä, niin siitä, siitä on hankala erotella sen Espanjan taudin suoraa vaikutusta. Jo, jossain määrin tätä on tutkittu myös esimerkiksi Yhdysvaltojen eri, eri alueiden kaupunkien osalta, ja huomattu selkeä negatiivinen vaikutus, eli se oli, oli kyllä vakava kriisi, joka tappoi ehkä Useissa arvioissa on mainittu luku 50 miljoonaa ihmistä ää, ää, maailmassa, mutta se luultavasti on yläkanttiin, ehkä ehkä joku 20 miljoonaa ihmistä noin suurin piirtein kuoli tautiin maailmassa. Ja voidaan miettiä myöskin sitä, että mi, mi, tarkemmin, että mi, minkä takia esimerkiksi Pohjoismaat saattavat olla hyvinkin sopeutumiskykyisiä tai selviytymiskykyisiä tämmöisen erilaisten ää, taloudellisten tai, tai sosiaalisten kriisien osalta. Ja tässä on muutamia. Tunnettuja tutkijoita, Mokyr mainosti, on maininnut muun muassa sen, että pienillä mailla on ehkä se etu, että, että tota yleensäkin käydään vähemmän konflikteja, ne on avoimia talouksia, niillä on instituutiot usein tasa-arvoisemmat ja vienillä on suuri taloudellinen merkitys niille, joilla ne ovat paljon kiinnostuneempia kansainvälisestä yhteistyöstä. Porter on maininnut muun muassa koulutuksen innova, innovatiivisuuden sekä osallistuvan te, demokratian tällaisena tekijänä, jotka on auttanut Pohjoismaita selviytymään hyvin erilaisista kriiseistä. Lindert on korostanut nimenomaan tutkimuksessaan hyvinvointivaltiota ja sitten miten on yleensä kehitetty tämmöistä valtiollista toimintaa ja kykyä auttaa ihmisiä kriisin aikana. Ja hän on jopa kutsunut sitä ikään kuin ilmaiseksi lounaaksi, mutta sitten hän myöhemmin on selventänyt tätä, että vaikka veroja on korotettu, niin sitä on tehty tietyllä tavalla, eli niitä on kohdistettu semmoiseen ikään kuin haitalliseen toimintaan, vaikka alkoholiin, tupakkaan, polttoaineisiin ja muuhun vastaavaan. Ja hän myöskin mainitsee tämmöisen niin kuin kaikkia osallistuttavat instituutiot sekä myöskin tämmöisen, että ihmisellä on ääni tai oikeus, kyky vaikuttaa yhteiskunnan toimintaan. Silloin he tuntevat olevansa osa sitä. Martin Tseko kuuluu tämmöisen ison ryhmään tutkijoita, jotka ovat korostaneet tämmöisen valtiollisen kapasiteetin muodostumista pitkällä aikavälillä, jossa Pohjoismaat, Pohjoismaatkin näyttävät aika Aika tyyppitapauksilta. Että aiempina vuosina tosi tämmöinen valtiollinen kapasiteetti usein ollut tämmöistä sotilaallista kapasiteettia, mutta viimeisen 150 vuoden aikana useat valtiot ovat sitten pystyneet muunta, muuntamaan tämän kapasiteetin myöskin tämmöiseksi sosiaaliseksi terveyttä ja koulutusta edistäväksi kapasiteetiksi. Suomenkin osalta voidaan havainnoida tämmöisiä isoja linjoja ensinnäkin, ennen kuin puhutaan yksityiskohdista, niin, niin näistä vaikkapa näistä vuoden 1918 sisällissodasta ja tautikriisistä, ja sitten toisesta maailmansodasta, ja siinä näkyy muun muassa ää, se, että, että tota, tämmöinen elpyminen ensimmäisestä maailmansodasta, dataahan meillä sitä on vähän heikommin, niin se on, on aika hidasta, ää, ja toisaalta myöskin näkyy se, että, että tota velka, velkapiikki ja, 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 sen, sen taakka, niin se, se, säilyy jonkun aikaa sen kriisin jälkeen. Mutta sen, sen, kun kriisi on ohi, niin sitten pystytään, pystytään taas jälleen, jälleen tota valmistautumaan uusiin haasteisiin. Sama pätee myöskin toiseen maailmansotaan. Ja huomaatte myöskin siinä, että Suomen osalta sosiaalimenojen Kasvu on, on varsin tasaista 1900-luvulla, ja, ja silloin siirrytään tämmöiseen hyvinvointivaltioon. Ää, myöskin 90-luvun lama ja tämmöinen julkisen velan piikki näkyy siinä kaaviossa, mutta myös se, että siitä sitten aikanaan selvi, selvi, selviydyttiin, ja myöskin finanssikriisin tämmöinen uusi, uusi kasvattava vaikutus näkyisi, jos mennään ihan nykyaikaan. Ja sitten tietenkin, mitä nyt tällä hetkellä tehdään, niin se tulee näkymään taas jonkinlaisena piikkinä. Mutta tämmöistä velka... Velkataakan hetkellistä noususta on historiassa usein selvitty aika hyvin, etenkin jos instituutiot ovat kunnossa. Ja Suomen osalta näkyy myöskin, että ollaan seurattu Ruotsin, Ruotsin mallia, on kehitetty hyvin inklusiivinen hyvinvointivaltio. Eli puhutaanpas hetki sitten myöskin näistä maailmansodista talouden shokkeina. Eli oli, oli, tämä ensimmäinen maailmansota oli, oli suurin sota maailmanhistoriassa ennen toista maailmansotaa. Kuitenkaan tämä ensimmäinenkään maailmansota ei ollut ensimmäinen varsinainen totaalinen sota. Ja totaalinen sota tarkoittaa sitä, että koko yhteiskunta joudutaan mobilisoimaan ensinnäkin tämän kriisin ja konfliktin ää, ajaksi, taistelemaan ää, oman asian puolesta. Ja myöskin siviilit joutuvat osallistumaan tuotantoon, sotatuotantoon ja muuhun, muihin erilaisiin rooleihin. Ja myöskin tässä on semmoinen ikävä puoli näissä totaalissa sodissa se, että siviileistä usein tulee sitten myöskin maalitauluja ää, sodan aikana. Ja tämmöisiä erilaisia totaalisia sotia on ollut paljon, jossa on vaikkapa yhteiskunta kokonaan tuhottu. Mainitsen vaikka just Karttaakon kolmas puunilaissota, jossa roomalaiset käytännössä jyräsivät koko Karttaakon kaupungin maan tasalle. Tai Napoleonin sodat, joissa, joissa käytiin varsin brutaalia, brutaalia taistelua ää, eri puolilla Eurooppaa. Ää, Tämä ensimmäisen maailmansodan syitä, siitä on paljon kirjoitettu, johon itsekin olen osallistunut. Tähän liittyy paljon vaikkapa ase asevarustelua, sitä, että valtioiden väliset taloudelliset ja, ja sotilaiset resurssit, niiden balanssit muuttuvat. Äh, siihen liittyy myöskin erilaiset ennakko kuinka nopeasti konflikti olisi ohi. Useat valtiot muun muassa, heillä oli tämmöinen harhaluulo, että he pystyvät voittamaan tämän sodan varsin nopeasti. Lopullinen tämmöinen sysäys tähän sotaan ei varsinainen syy, mutta tämmöinen laukaiseva ää, ää, tapahtuma oli Sarajevon laukaukset, jolloin, jolloin murhattiin ää, tämä Itävalta-Unkarin perintöprinssi, ää, joka aiheutti sitten tämmöisen diplomaattisen ja sotilaallisen kriisin. Ja tämän sodan kustannukset, sota, joka siis alkoi vuonna 1914, niin tämä sota kesti sinne tosiaan marraskuuhun ää, 1918. Niin tämän sodan kustannukset nousivat satoihin miljardeihin sen ajan dollareihin, Kuolleita oli ainakin 40 miljoonaa, edelleen vähän hankala, hankala välttämättä saada tarkkaa lukua. Tämä sota samalla pysäytti pitkän globalisaation jakson, romahdutti maailmankaupan. Esimerkiksi 1920-luvulla ei pystytty palauttamaan tämmöistä kultakantajärjestelmää, eli, eli valuutat useissa maissa oli sidottu nimenomaan kultaan, niin tätä järjestelmää ei pysty palauttamaan kuin vasta vuonna 1928. Ja silloinkin se ei ollut täydellinen, ja jolloin siitä tuli itse asiassa tämän seuraavan kriisin suuren laman, laman tartuntamekanismi. Tässä luennolla en tarkastele suurta lamaa, joka toki on, on mielenkiintoinen kriisi myöskin, joka kestää monessa maassa jopa läpi koko 1930-luvun. Tässä näkyy vertailukohtina maailmansodat ja miten niihin mobilisoitiin so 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 soitiin erilaiset resurssit. Eli tässä näkyy esimerkiksi se, että kuinka paljon BKTstä laitettiin sota, sota, sotilasmenoihin, ja, ja se, että miten paljon yleensä näitä kaik yhteiskunnan taloudellisia resursseja, joista BKT kertoo, niin käytettiin sodan käyntiin. Huomaatte ehkä siinä sen, että vaikka data ei kaikista maista olekaan, niin, niin toisessa maailmansodassa tämä taso keskimäärin kuitenkin on paljon korkeampi, eli se on vieläkin intensiivisempi sota kuin se ensimmäinen. Ehkä oltiin opittu myöskin jotenkin järjestämään omat, oma julkinen talous. Oli paljon suunnitelmia, että miten tämmöistä kriisistä selviydytään. Niin, niin tämä budjettiosuus ehkä hieman jopa putosi toisessa maailmansodassa verrattuna ensimmäiseen. Sotilaita oli väestössä eri maissa eri, eri määriä, mutta use, joissakin valtioissa jouduttiin mobilisoimaan erittäin suuri osa, osa väestöstä sota, sodan tarkoituksiin. Ja taistelukuolemia oli vaihtelevasti, mutta erityisesti tietyt, tietyt taistelualueet, vaikkapa Saksan ja Neuvostoliiton väliset taistelut Itä-Euroopassa Itä ja, ja Neuvostoliiton alueella, niin olivat erityisen, erityisen tuhoisia. Ja tässä myöskin huomataan se, että molemmissa maailmansodissa vaikuttaa niin, että nämä valtiot, jotka olivat rikkaampia, niin ne pystyivät mobilisoimaan enemmän tuotantoa tätä sotakriisiä varten. Tämä päti molempiin sotiin, ja itse asiassa ne, jotka olivat korkeamman elintason valtiota, olivat usein myöskin demokraattisempia valtioita, eli ihmiset osallistuivat ja hyväksyivät tämän sotaan osallistumisen paremmin kuin muissa maissa. Yhtenä pienenä esimerkkinä on tietenkin Neuvostoliitto, mutta Neuvostoliitossakin toinen maailmansota meni erittäin heikosti, kunnes sitten saatiin, saatiin tämmöinen käännös Stalingradin jälkeen, johon vaikutti myöskin länsimaiden apu tähän Neuvostoliiton selviytymiseen. Myöskin voidaan miettiä tätä mobilisaatiota ensimmäisessä ja toisessa maailmansodassa äh, niin kuin koko sen väestön näkökulmasta. Tässä on esimerkkinä Saksa ensimmäisessä maailmansodassa. Saksa, joka oli keisarikunta siihen aikaan. Ja Saksassahan uskottiin myöskin sodan olevan ohi varsin nopeasti, mutta sitten huomattiin pikkuhiljaa, että sota tulee kestämään pidempään. Ja tässä tuli kaikki nämä totaalisen sodan haasteet eteen, resurssipulat ja muut. Saksa oli erittäin teollistunut valtio ensimmäisen maailmansodan alkaessa itse asiassa Euroopan suurin teollisuusvaltio. Ja sillä oli myöskin iso sota teollisuus olemassa, joka pystyy sitten vastaamaan Saksan tarpeisiin. Toisaalta myöskin kyllä Saksalla oli aina se ongelma, että heillä ei ollut välttämättä näitä resursseja, millä voitiin sitten teollisuustuotantoa pitää, pitää käynnissä pitkällä aikavälillä. He pyrkivät mobilisoimaan koko yhteiskunnan. Se oli varsin autoritäärinen valtio, eli siellä ei voida demokratiasta puhua. Pieni eliitti pyöritti tätä, tätä valtiota ja sotakoneistoa. Mobilisaatio... Yleisesti ottaen varsin tehokas, mutta siihen tuli myöskin tämmöisiä ongelmia. Eli saksalaiset vaikkapa laskivat sen varaan, että pystyivät mobilisoimaan pitkälti länsirintamalla rautateiden kautta, mutta pienet valtiot ja Ranska ää, itse asiassa sitten tuhosivat näitä rautateitä ja se, se hidastutti Saksan joukkojen liik liik liikuttamista. Myöskin Saksalla oli ongelma se, että heidän liittolaisensa ensimmäisessä maailmassa oli varsin heikkoja ja heille tuli ongelmia. Itävalta Unkarille tuli ongelmia vaikkapa Venäjän kanssa, jolloin Saksa joutui myöskin ottamaan osaa itärintamalle. Eli käytiin kahden rintaman sotaa, joka oli erittäin hankalaa. Taloudelle tämä oli hankalaa aikaa. Saksassa tuli yli 10 prosentin pudotus PKT. :ssä. Vähintään tässä on useita estimaatteja olemassa. Myöskin tehtiin, yritettiin soveltaa säännöstelyä, mutta se, se ei välttämättä ollut hirveän tehokasta, ja, ja siitä tuli yksi, yksi ongelma koko yhteiskunnalle. Se lisäsi eriarvoisuutta ja myöskin sodan loppuvaiheessa sitten yhteiskunnallista äh, hajontaa. Äh, myöskin hamstraus oli, oli varsin, varsin äh, tavallista Saksassa. Ja valtion romahdus itse asiassa oli hyvin lähellä sodan lopussa, etenkin vuonna 1918. Ja itse asiassa tietyllä alueella valtio romahtikin. Inflaatio oli myöskin erittäin nopeata sodan aikana. Suomessa ensimmäinen maailmansota oli mielenkiintoinen aikakausi siinä mielessä, että Suomihan ei sinänsä osallistunut sotaan, mutta oli sodassa muka, mukana, koska oli Venäjän vallan ää, alainen. Ja Suomi oli muutenkin hankalassa tilanteessa, etenkin sodan loppuvaiheessa, koska silloin alkoi Suomessa omat yhteiskunnalliset levottomuudet, poliittinen jakautuminen, eriarvoisuus, kaikki nämä kiistat kärjistyivät. Tietysti ensin itsenäistyttiin vuoden 1970 lopussa, mutta sitten melkein heti alkoi Suomen sisällissota. Tämän maailmansodan vaikutuksia olivat muun mm. muassa se, että ruoantuonti Venäjältä vähentyi, mikä lisäsi tätä nälkäkriisiä, mikä oli silloin päällä. Länsituonti myöskin romahti pääosin, inflaatio oli nopeata, etenkin sodan jälkeen, epävarmuutta ja puutetta oli paljon Suomessa silloin, joka tietysti lisäsi tätä, yhteiskunnan äh, hajautumista. Äh, toisaalta sodan alkuvaiheessa Suomi jopa ehkä hyötyi tästä sodasta, etenkin äh, sotatarviketeollisuuden kysyntä äh, loi työ työllisyyttä Suomessa. Ja tietenkin myöskin se, että kun Venäjällä oltiin, oltiin hankalassa asemassa, etenkin vallankumouksen jälkeen, niin se edesauttoi Suomen itsenäistymistä. Sota, tämä ensimmäinen maailmansota ja sen siihen liittyvät nämä, nämä erilaiset ilmiöt olivat vakavin kriisi Suomessa sitten 1860-luvun nälkävuosien bruttokansantuotteen. Pitkän ajan kasvutrendi ehkä laski noin 30, 35 prosenttia, ei siis bruttokansantuote itsessään. Ja vastaavasti 1990-luvulla laman aikaan tämä pudotus oli ehkä noin 10 prosenttia. Öö, jos mietitään samanaikaisia kriisejä, niin mitä Suomessa tapahtui sitten, miten paljon vaikutti tämä, esimerkiksi tämä, nämä erilaiset vankileirit ja taudit, nälkä, niin huomaatte siinä nämä kaksi öö, öö, korkeammalla olevaa käyrää kuvailevat tilannetta vuonna 1918-1919. vuonna Huomaatte selvän, selvän piikin, piikin ja nousun äh, kuolleisuus, etenkin just tuossa nuoremmassa ikäluokassa. Äh, siihen vaikutti sisällissota, vankileirit, että taudit. Jos mietitään sitten toista maailmansotaa, niin se oli suurin konflikti ihmiskunnan historiassa. Äh, kuolleita jopa 100 miljoonaa, lähes koko maapallo oli sotatantereina, kuten huomaatte sitä viereistä taulukosta. Uh, ihmisten murhaaminen jopa teollistettiin esimerkiksi Saksassa, ja näette siellä myöskin vaikka noissa keskitysleireissä kuolleiden määrän. Uh, tähän toiseen maailmansotaan liittyy vielä massiivisempi mobilisaatio kuin ensimmäisessä, ja jälleen rikkaammat ja kehittyneet valtiot lopulta pärjäsivät parhaiten. Esimerkiksi USA, uh, vaikka alu, alu, sanan alussa ei välttämättä kyse ollut, ollut siitä. Uh, ja tietysti toinen maailmansota johti tämmöisen kansainvälisen politiikan uudelleen arviointiin ja, ja, asemointiin, mikä sen jälkeen johti kylmään, kylmään sotaan. Ja kustannukset tästä toisesta maailmansodasta oli jopa kuusinkertaisia verrattuna ensimmäiseen maailmansotaan. Mutta huomaatte siellä myöskin, myöskin tota tämmöisen seikan, että, että Toisen maailmansodan aikana oli huomattavasti enemmän teollista kapasiteettia, joka, joka pystyi vastaamaan tähän mobilisaatioiden haasteisiin. Eli sitä mobilisaatio oli harjoiteltu, suunniteltu ja, ja se oli paljon nopeampaa kuin ensimmäisessä maailmansodassa. Ja mobilisaatio toki sitten koski kaikkia yhteiskunnassa. Että kaikkia pyrittiin rekrytoimaan sotatalouden sota, so, sodan tarpeisiin joko sotimaan eri. Tantereilla tai sitten tosiaankin työskentelemään erilaisissa töissä. Ja myöskin sitä luotiin semmoista yhteiskunnan tietyssä mielessä yhtenäisyyttä, myöskin semmoista vainoharhaisuutta, että muut ovat vihollisia ja meidän pitää pystyä pitämään salaisuudet omassa maassamme, ettei vihollinen pysty niitä käyttämään hyödykseen. Ja tässä on kaksi tämmöistä sota-aikaista julistetta, joka, jotka, joilla pyrittiin ihmisiä mobilisoimaan. Ja Suomen... Suomihan valmistautui toiseen maailmansotaan tietysti samalla lailla kuin monet muut valtiot. Oli paljon suunnitelmia, oltiin ää, perustettu omaa tehdastuotantoa ja, ja, ja muuta vastaavia. Ja itse asiassa yksi keskeinen näkökulma ää, tässä asiassa on ollut tämmöinen idea, että Suomessa jotenkin ei laitettu tarpeeksi resursseja, rahaa ää, maanpuolustukseen 1930-luvulla, jolloin sitten talvisodassa mentiin mukamas pelkästään... Talikot ojossa taistelemaan ää, Neuvostoliittolaisia vastaan. Ja tämä on historian tutkimus osoittanut hyvin ihan aivan liian yksinkertaiseksi näkökulmaksi. Itse asiassa Suomi käytti aika paljon rahaa 1930-luvulla näin vertailevasta näkökulmasta maanpuolustukseen. Ja on aivan totta, että osa joukoista oli huonosti varustettuja, mutta se, siihen johti se, että se miten rahaa käytettiin, niin se oli ehkä se kaikkein tärkein kysymys. Pyrittiin muun mm. muassa perustamaan omaa puolustusvälineteollisuutta, teollisuutta, johon, jonka perustamiseen meni aikaa. Eli to, jatkosodassa tilanne oli jo paljon parempi. Ää, myöskin voidaan miettiä, että miten Suomelle kävi toisessa maailmansodassa. Eli nyt oltiin, Suomikin oli todellakin osa tätä varsinaista sotaa. Ää, ensinnäkin ää, talvisodan aikana, sitten välirauha, jatkosota ja sitten tämä lyhyempi lapinsota. Niin Suomena oli oli, oli täysin sitoutunut tähän Saksan, Saksan äm, äm, sotamenestykseen, ja, ja se myöskin vaikutti sitten Suomen, Suomen kohtaloihin. Tässä näkyy muun muassa, ensimmäisessä taulukossa näkyy muun muassa se, että kuinka, kuinka paljon äm, Suome, Suome, Suomen kauppaa yleensä käytiin, käytiin Saksaan. Huomaatte, siinä vu vuoden 1940 jälkeen niin, niin Saksasta tulee, ylivoimaisesti tärkein kauppakumppani Suomelle. Suomessa tuli aika lailla riippuvainen Saksasta. Toisaalta saksalaiset olivat myöskin riippuvaisia osaltaan, mitä Suomesta saatiin, tiettyjä, tiettyjä äh, mineraaleja, ja myöskin, että oli, oli erilliset rintamat, joilla pystyttiin pitämään painetta Neuvostoliittoa vastaan. Ja tässä toisessa taulukossa näkyy se, että, että myöskin ihmisten normaaliin elämään kulutuksen vaikutti se äh, toisen maailmansodan äh, rankat ajat. Eli huomaatte siinä vaikkapa tuossa, jos katsotaan tätä rasvojen kulutusta tai maitoa, niin huomaatte siinä 43-44 niin aika muista pudotusta siinä, että kuinka paljon ihmiset yleensä voivat käyttää näitä. Että käytännössä päädyttiin jopa siihen, että keskimääräisesti niiden säännöstelyn rajoitusten verran, verran saatiin noita tiettyjä, tiettyjä tuotteita. Ja tässä on myöskin kuva näistä säännöstelykorteista, ja säännöstely Suomessa jatkui sitten vielä, ää, vielä, sodan jälkeenkin. Ja näillä maailmansodilla oli erittäin monipuolisia vaikutuksia, eli nämä oli isoja taloudellisia shokkeja, kriisejä, jotka johti siihen, että oli paljon epävarmuutta konfliktin jälkeenkin. Ää, kauppa kauppasopimukset, nämä romahtivat äh, näiden maailmansotien takia. Kansainvälisen luottamuksen romahdus oli myöskin erityisesti ensimmäisen maailmansodan vaikutus. Toisen maailmansodan jälkeen itse löytyy enemmän tahtoa ja uusia organisaatioita, joilla pyrittiin sitten äh, jollain tavalla helpottamaan tätä rauhaan paluuta. Keskuspankeilla oli hankaluuksia tämän jälkeen, että niiden, niiden työkalut kriisin hoitamiseen olivat aika, aika vähäisiä. Verotuksellisia hankaluuksia tietysti on se, että julkiset menot kasvoivat erittäin voimakkaasti velka. Ja se, että miten paljon sitten pyrittiin maksamaan sitä, sitä kriisin hintaa sen jälkeen verotuksella, niin, niin se, se tietysti on, on hankala kysymys. Yleisesti nämä maailmansodat nostivat esimerkiksi tuloverotuksen tasoa. Velkaantumisen haasteet tietysti ovat, ovat pitkäaikaisia, mutta esimerkiksi Suomelle, kuten näytin aiemmin kuviossa, niin, niin niistä ei tullut semmoisia pitkäaikaisia ongelmia. joillekin valtiolle tuli, mutta siinäkin vaikuttaa se, että minkälaista valtiosta on kyse, onko velka kotimaista tai ulkomaista. Kansainvälisen yhteistyön tärkeys korostui erityisesti tosiaankin toisen maailmansodan jälkeen, ja siinä on 1940 Luku onkin jossain määrin erilainen kuin esimerkiksi 1930 luku, jolla valtiot pyrkivät ää, vain itseään rikastuttamaan ja, ja tota, keräämään muilta tariffeja ja tullikustannuksia. Ää, eli nyt puolettiin puha, enemmän yhteen hiileen. Toisaalta maailma oli jakautunut kommunistiseen ja kapitalistiseen leiriin. Ää, maailmansodat myöskin. Monen, monen valtion osalta johtivat poliittisen järjestelmän romahdukseen, vaikkapa Saksan keisarikunta ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Ja yleensäkin lisäsi tämmöistä volatiliteettia, tämmöistä sitä, että on epävarmuutta ja, ja tapahtuu erilaisia asioita, joita ei voida ennakoida. Ja tämmöiset isot taloudelliset ja sosiaaliset herranaisvaikutukset ovat säilyneet sukupolvien yli, eli vielä nykypäivänäkin tunnemme ensimmäisen ja toisen maailmansodan vaikutuksia erilaisten prosessien kautta. Valtion roolin kasvu oli myöskin merkittävää näiden maailmansotien yhteydessä. Yksityinen sektori oli erittäin tärkeä mobilisaatiossa ja yleensä tuotannon uudelleenorganisoinnissa, että yleensä siinä pystyttiin sitten tuottamaan tarpeeksi näitä erilaisia sotatalouden tarvitsemia hyödykkeitä. Ja tässä näkyy myöskin se, että miten suuri... Tämmöinen hintashokki, inflaatioshokki oli ensimmäinen ja toinen maailmansota. Huomaatte, että ensimmäisen maailmansodan aika, johon liittyy myöskin todellakin sitten tämä, tämä äh, Espanjan tauti, niin oli paljon suurempi inflaatioshokki kuin toinen. Valtiot olivat jo oppineet säätelemään talouttaan paremmin, oli paremmat suunnitelmat siihen. Äh, toisaalta säännöstelyäkin tehtiin ehkä kohden, paremmin kohdennettiin ja se oli tehokkaampaa, äh, eikä vaikuttanut niin, niin suur, suuresti tähän, sitten, tähän inflaatioon. Myöskin voidaan palata vielä tähän kysymykseen, että kuinka paljon nämä kasvattivat sitten yleensä velkaa. Huomaatte ensinnäkin siinä, siinä kuviossa, äh, jos, jos mietitään Iso-Britannia USA, niin, niin huomaatte siinä, että tapahtuu aika, aika iso hyppy Iso-Britannian osalta molemmissa äh, maailmansodissa, mutta sitten aika nopea lasku toisaalta sitten so, tämän varsinaisen kriisiperiodin äh, jälkeen. Ja jos katsotaan tässä punaisella viivalla tätä keskimääräistä julkisen velan tasoa ja verrataan siihen sitten, mitä tapahtui maailmansodan jälkeen, niin itse asiassa nämä velkavaikutukset ovat olleet suhteellisen pieniä, ja, ja niistä valtiot ovat selviytyneet aika hyvin. Toisaalta pitää muistaa se, että 1950-luvulta 1970-luvun alkuun oli tämmöinen kulta, kultaisen kasvun kausi, etenkin länsimaissa ja myöskin Aasiassa, josta Jukka Pekkarinen puhuikin viime kerralla. Maailmansotien jälkeen oli siis monenlaisia haasteita, hetkellisiä kriisejä, epävarmuutta, makro- ja mikrotaloudellisia vaikutuksia, etenkin negatiivisia vaikutuksia. Toisaalta muun muassa tuli kuitenkin se, että joillekin valtioilla toipuminen, vaikka toisen maailmansodan jälkeen, niin toipuminen oli aika nopeata. Eli jossain määrin mielenkiintoinen kysymys on se, että miksi toisen maailmansodan valtiot Länsi-Saksa, Italia, miksi ne itse asiassa selviytyvät ja kasvavat aika nopeasti sen toisen maailmansodan jälkeen. Maailmantaloudelle näissä sodissa on tietenkin ollut haitallinen vaikutus, ja tämmöinen tulotason kasvu, mikä oli jatkunut 1800-luvulla 1800 sinne ensimmäisen maailmansodan, niin se, se keskeytyy ainakin puoleksi vuosisadaksi, ja kylmä sota myöskin vei maailman usein jopa täydellisen tuhon partaalle. Se näkyy myöskin se, että toisen maailmansodan jälkeinen tämmöinen aseista kilpailu, asekilpailu, niin varustelu, niin, niin se jatkui aika korkealla tasolla, mutta sitten käännöt tapahtui ehkä tuossa 1980-luvun puolen jälkeen, kun tuli tämä tä Neuvostoliiton osalta tuli tämmöinen lienetystä ja alkoivat neuvottelut ja, ja muut toimenpiteet. Ja myöskin... No Mielenkiintoista se, että tapahtui ehkä sitä ennen tämmöistä että Aasiassa ja Afrikassa myöskin lisääntyi tämä taso ja sitten alkoi pudota 80-luvun puolen ja välin jälkeen. Se ei tarkoita suinkaan sitä, että konfliktit ovat poistuneet meidän näkökentästämme, vaan että niitä on itse asiassa tullut aika paljon toisen maailmansodan jälkeen. Niitä konflikteja on vaan käyty sellaisissa paikoissa, jossa, jossa, länsimaat ovat niihin osallistuneet joko, joko etäisesti tai, tai, suoraan, mutta niitä ei ole käytynyt siis niiden omalla maaperällä. Eli konflikteja on ollut paljon, mutta tota, niiden vaikutus suoraan länsimaisten demokratioiden talouteen on ollut pienempi. Tietenkin vaikkapa USA:n osalta Vietnamin sota kyllä toisaalta vaikutti niiden talouteen. Eli lopetetaanpas tällä kertaa mietintään siitä, että mi, mitä me voimme oppia maailmansodista. Tietenkin aina tämmöinen suora oppiminen on vähän hankalaa, eli kannattaa olla aina, aina varovainen ennustuksissa, mutta kyllä ehkä tämmöisiä jonkinlaisia opetuksia näistä maailmansodista voidaan löytää. Eli nämä olivat kaikkien suurimpia kriisejä, mitä me olemme kohdanneet, eli sininkin mielessä se tarjoaa meille aika lailla mielenkiintoisia opetuksia. Ensinnäkin näyttää siltä, että tämmöiset toimivat instituutiot, jotka takaa kaikkien osallistumisen yhteiskunnalliseen toimintaan, niin ne, on, ne, ne myöskin auttaa parhaiten selviytymään tämmöistä isosta kriisistä. Usein nämä instituutiot ovat nimenomaan demokraattisia. Sodat kriiseinä vaatii laajamittaista mobilisaatiota, koko yhteiskunnan mobilisaatiota, ja, ja myöskin vaatii uhrauksia ihmisiltä ja julkisen ja yksityisen sektorin tämmöistä yhteistoimintaa. Säännöstelyjärjestelmät yleensä eivät toimi eri kovinkaan hyvin, eivät ta takaa muun muassa ruoan jakelun tasapuolisu ta tasapuolisuutta ja ne myöskin vähentää tarjontaa. Tietysti jotkut valtiot ovat erittäin riippuvaisia viennistä ja tuonnista, jolloin heillä ei välttämättä ole sellaista omavaraisuutta. Eli omavaraisuus on myöskin yksi tämmöinen kysymys, mikä, mikä on, on tullut esille maailmansotien yhteydessä ja myöskin nykypäivän kriiseissä. Ja kriisit aiheuttaa aina ainakin tilapäisesti suurta painetta julkiselle taloudelle, mutta niiden ongelmat voidaan ratkaista pidemmän aikavälin kuluessa, joten tämmöinen velan käyttö kriisin hoidon rahoittamiseksi on usein varsin järkevää. Kriisin jälkeen tämmöinen kansainvälinen yhteistyö, etenkin pienemmille valtioille, on erittäin tärkeää. Silloin voidaan tämmöisellä isoilla ratkaisulla palata paremmin normaaliin, niin sanotusti. Eli toisen maailmansodan jälkeen yksi tämmöinen iso projekti, jolla oli tietysti myöskin poliittisia Päämäärä oli tämä Marshall-apu, joka auttoi lä Länsi-Euroopan maita jaloilleen toisen maailmansodan jälkeen. Ja Suomen osalta voidaan sanoa, että Suomi on pieni avoin talous, joka on pitkälti riippuvainen maailmantalouden trendeistä. Eli jos maailmantaloudella menee paremmin, Suomessakin usein menee paremmin. Elvytystoimilla tietenkin voidaan tämmöistä lyhyttä, äh, äh, lyhyttä, kriisi, lyhyttä kriisivaikutusta loiventaa ja auttaa kotimaista kysyntää, mutta isossa mittakaavassa Suomi on riippuvainen maailmantalouden erilaisista prosesseista. Eli lopetan tähän. Kiitos.